Joulun toive. Nyt joulun tähti ikkunalla loistaa hämärään. Joku kulkee katuvierta puistoon pimeään. Lahjat tasan maailmalla tuskin hälläkään. Jostain etsii yösijaa sinne rälläkkää. Kaurapuuro kinkkupisiivu vatsan täyttää sai. Muista ei enää päivää, oisko lauantai. Mitä tässä suremaan lahjaa saanut en. Onnenpäivä tänään, löysin vitosen. On joulunvietto maailmalla erilaista niin. Jossain sota pauhaa, koti tuhottiin. Tuskin kansat sotimalla rauhaa rakentaa. Saispa edes ruokaa lapset sodan maa. Joulumieli, joulurauha olisi unelma. Kaikilla olisi ruokaa, lahja totta kai. Voinko enemmän pyytää, sitä tiedä en. Tässä saat toiveen joulun ilo.